taas iltasadun aika. Elikkä oli joskus ihmisiä. Ne kasvo, lihoi ja hölmöili menemään. Sitten ne alkoi kinoa. Kuka on kovin jätkä? Rakenteli droneja ja ties mitä räjähdehärpäkkeitä, joilla posautti naapuria pataan. Startuppeja pomppi pystyyn joka nurkasta. Sieniä sateella. Ja kaikki se roina valu lopulta sotaleikkeihin, kun liukuhiinalta. No sitten yksi äijä, joka joskus kuulemma ratsasti ilman paitaa hevosella, kompastui läppärin piuhaan ja se veti pää edellä suoraan ison punaiseen nappiin. Ja pam! Koko maapallo poksahti. Ihmisille tuli tavallaan se onnellinen loppu. Eikä oo enää ketään räpeltämässä uusien romujen kanssa. No niin, hyvää yötä vaan. Näkää villejä, painajaisia ja pysykää pörrösinä. Ja hei, jos et jätä kommenttia tai tökkää sitä tykiä, niin tuun yöllä kummitteleen. Nostelen sun sängyn